Oppitunti 1. Myöhäisillan välipalat. Anteeksi, tarjoavatko he myöhäisillan välipaloja täällä hotellissa? Hieno kysymys. Jotkut hotellit tarjoavat välipalabaarin myöhäisillan himoille. Toivon todella, että tämä tapahtuu. Joskus minulla on nälkä pitkän päivän jälkeen. Kyllä, on mukavaa saada jotain syötävää rentoutuessasi huoneessasi. Nimenomaan. Rakastan rentoutua välipalalla ja hyvällä elokuvalla. Minäkin. Se saa hotellin tuntumaan enemmän kodilta. Tarkistetaan vastaanotosta, mitä vaihtoehtoja on saatavilla. Kuulostaa suunnitelmalta. Haluaisin kokeilla jotain paikallista, jos heillä on sitä. Kyllä, paikallisten makujen kokeminen on aina herkku matkoilla. Oppitunti 2. Ranskalainen keittiö. Haluan myös kokeilla aitoa ranskalaista ruokaa. Sinun pitäisi käydä jalkakäytävä kahvilassa saadaksesi tämän kokemuksen. Heillä on parhaat ruokia. Kuulostaa täydelliseltä. Olen kuullut, että heidän kreppinsä ja croissantit ovat uskomattomia. Kyllä, ja niistä nauttiminen ulkona lisää kokemuksen viehätystä. Ehdottomasti. Se on niin ihana tapa nauttia paikallisesta kulttuurista. Lisäksi voit katsella ihmisiä maistellessasi ateriaasi, mikä on aina hauskaa. Rakastan tuota ideaa. Etsitään arvostettua kahvilaa viereiltäväksi. Kyllä, ja voimme pyytää suosituksia myös paikallisilta. Olen innoissani voidessani nauttia upeista ranskalaisista makuista yhdessä. Oppitunti 3. Viestinnän ymmärtäminen. On mielenkiintoista, miten viestintä toimii. Hän murisi jollekulle, jonka on täytynyt olla kaukana. Joo, joskus sanattomat vihjeet välittävät niin paljon enemmän kuin sanat. Nimenomaan. Yksinkertainen murina voi osoittaa erilaisia tunteita tai vastauksia. On kiehtovaa, miten voimme ymmärtää toisiamme ilman selkeää kieltä. Kyllä. Kontekstissa on merkittävä rooli siinä, miten tulkitsemme eleitä ja ääniä. Viestintä on todella taidetta, joka ylittää pelkän puhumisen. Rakastan tarkkailla ihmisten vuorovaikutusta. Se paljastaa paljon heidän suhteistaan. Ehdottomasti. Jatketaan tämän aiheen tutkimista. Se on niin rikas ja monimutkainen. Odotan innolla keskustelua lisää viestinnän vivahteista. Oppitunti 4. Taukojen ottaminen. Ehdottomasti on välttämätöntä pitää tauko kiireisestä elämästämme. Joo, poistuminen rutiineistamme voi virkistää mieltämme ja henkemme. Huomaan, että jopa lyhyt tauko voi auttaa minua palauttamaan keskittymisen ja energian. Nimenomaan. On hämmästyttävää, kuinka muutama hetki rentoutumista voi lisätä tuottavuutta. Aliarvioimme usein levon voimaa yleisen hyvinvointimme ylläpitämisessä. Totta. On tärkeää priorisoida itsehoito kiireisten aikataulujen keskellä. Olen alkanut ajoittaa taukoja päivääni, ja se on tehnyt suuren eron. Hieno idea. Kannustetaan toisiamme pitämään ne tarpeelliset tauot. Kyllä, luodaan tasapaino työn ja rentoutumisen välillä terveyden parantamiseksi. Oppitunti 5. Kirjakaupan vierailu. Tuolla on kirjakauppa, aloitetaan sieltä. Hienoa. Tarvitsen myös uuden kirjan viikonlopuksi, joten tämä on täydellinen ajoitus.
Rakastan kirjakauppojen selaamista. Se on kuin astuisi aarrearkkuun. Kyllä, ja kirjojen tuoksu tuntuu aina niin lohdulliselta ja kutsuvalta. Olen innoissani nähdessäni, mitä uusia julkaisuja heillä on hyllyillä. Minäkin. Toivon löytäväni jotain, joka herättää kiinnostukseni heti. Katsotaanpa ensin fiktio-osio. Se on yleensä suosikkialueeni. Kuulostaa hyvältä. Nautin kiehtovasta tarinasta, joka vie minut toiseen maailmaan. En malta odottaa, että pääsen jakamaan löytöjämme kahvin ääressä vierailumme jälkeen. Oppitunti 6. Jännittäviä seikkailuja. Minusta tuntuu, että heidän on mentävä takaisin tuohon korkeuteen. Nimenomaan. Joskus kokemuksen jännitys on jokaisen käytetyn pennin arvoinen. Vaikka se tarkoittaisi kaikkien rahojen käyttämistä, luodut muistot ovat korvaamattomia. Joo, nuo innostavat hetket voivat olla elämää muuttavia ja unohtumattomia. Muistan matkan, jonka tein, jossa tuhlailin, mutta se oli jokaisen sentin arvoinen. On hienoa saada näitä jännittäviä seikkailuja, joita voidaan katsoa taaksepäin myöhemmin. Ehdottomasti. Ne muistuttavat meitä elämän ilosta ja spontaanisuudesta. Suunnitellaan pian jotain jännittävää. Olen valmis uuteen seikkailuun. Olen kyydissä. Elämä on liian lyhyt, jotta ei voi omaksua jännittäviä kokemuksia. Oppitunti 7. Innovaatiot maataloudessa. Koko ajan hän keksi satoja tuotteita, joita voitaisiin valmistaa viljelykasveista. Vaikuttavaa. Kestävyyteen keskittyminen voi johtaa uskomattomiin innovaatioihin. Kyllä, Varsinkin maapähkinöiden kaltaisten viljelykasvien kanssa, joilla on niin monia käyttötarkoituksia. Rakastan sitä, kuinka luovat ajattelijat voivat muuttaa yksinkertaisia ainesosia arvokkaiksi tuotteiksi. On kiehtovaa nähdä, miten maatalous voi kehittyä innovaatioiden avulla. Ehdottomasti. Nämä edistysaskeleet voivat myös edistää terveellisempää ruokavaliota. ihailen niitä, jotka omistavat elämänsä maatalouskäytäntöjen parantamiseen. Kyllä, heidän työnsä tukee sekä taloutta että ympäristöä. Jatkakaamme kestävien käytäntöjen tukemista jokapäiväisessä elämässämme. Oppitunti 8. Kulttuuriset oivallukset. Ominaisuudet ja niiden kansalliset perinteet ovat niin kiehtovia. Minusta Winston Churchillin käsitys johtajuudesta on myös varsin kiehtova. Joo, hänellä oli ainutlaatuinen lähestymistapa, joka korosti joustavuutta ja päättäväisyyttä. Nimenomaan. Hänen näkemyksensä luonteesta ovat vaikuttaneet moniin johtajiin siitä lähtien. On mielenkiintoista, kuinka erilaiset kulttuurit muokkaavat ymmärrystämme johtajuudesta. Ehdottomasti. Jokainen perinne tuo pöydälle arvokkaita oppitunteja ja näkökulmia. Nautin oppimisesta siitä, miten kulttuuritaustat vaikuttavat identiteetteihimme. Minäkin. Se laajentaa näköalojamme ja auttaa meitä arvostamaan monimuotoisuutta. Jatketaan näiden aiheiden tutkimista, ne rikastuttavat keskustelujamme merkittävästi. Oppitunti 9. Muoti-inspiraatio. Katson tyypillisesti muotilehtiä ja selaan netistä asuideoita. Se kuulostaa hyvältä tavalta pysyä ajan tasalla nykyisistä trendeistä. Kyllä rakastan nähdä, kuinka erilaiset tyylit voivat inspiroida vaatekaapin valintoja. Nimenomaan. Muoti on itseilmaisun muoto, joka voi olla niin hauskaa.
Nautin kappaleiden sekoittamisesta ja sovittamisesta ainutlaatuisen ilmeen luomiseksi. Se on parasta. Asujen mukauttaminen tekee niistä todella sinun. Jaetaan suosikkimuotilähteemme ja löydämme uusia tyylejä yhdessä. Ehdottomasti. On hauska inspiroida toisiaan tuoreilla ideoilla. En malta odottaa, millaisia uusia ulkoasuja voimme keksiä. Oppitunti 10. Kodin sisustus. Kuulostaa hyvältä. Valitsitko seinille tietyn värin? Kyllä, päätin pehmeän sinisen. Se tuntuu rauhoittavalta ja virkistävältä. Sininen on ihana valinta. Se voi luoda niin rauhallisen ilmapiirin. Nimenomaan. Halusin värin, joka auttaisi minua rentoutumaan pitkän päivän jälkeen. Se on fiksua. Oikea väri voi todella muuttaa tilan. Aion myös lisätä eloisia aksentteja, jotta se näyttäisi. Se kuulostaa upealta idealta. Se lisää persoonallisuutta kotiisi. Kyllä, olen innoissani nähdessäni, kuinka kaikki lopulta yhdistyy. Pidetään pieni sisustusjuhla, kun kaikki on järjestetty. Oppitunti 11. Monimutkaiset kysymykset. Tämä tilanne on monimutkainen. Navigointi ei ole aina helppoa. Kyllä, se on monimutkainen asia, mutta uskon oikeuteen rauhanomaiseen ratkaisuun. Ehdottomasti. Vuoropuhelu ja ymmärrys ovat ratkaisevan tärkeitä näissä keskusteluissa. Olen samaa mieltä. Yhteisen pohjan löytäminen voi johtaa tehokkaampiin ratkaisuihin. On tärkeää kuunnella kaikkia näkökulmia harmonian edistämiseksi. Kyllä, empatialla on merkittävä rooli konfliktien ratkaisemisessa rauhanomaisesti. Pyrimme aina edistämään ymmärrystä ja myötätuntoa keskusteluissamme. Ehdottomasti. Se on tehokas tapa edistää rauhallisempaa maailmaa. Olen sitoutunut edistämään positiivista vuoropuhelua missä tahansa menenkin. Oppitunti 12. Kostea elämä. Missä asun, se on erittäin kosteaa. Lämpö ja kosteus yhdistyvät tekemään siitä joskus epämukavaa. Kuulostaa haastavalta. Kosteus voi todella vaikuttaa siihen, miltä meistä tuntuu päivittäin. Kyllä se saa kaiken tuntumaan tahmealta ja on vaikea pysyä viileänä. Voin kuvitella. Tapojen löytäminen lämmön voittamiseksi on välttämätöntä näissä olosuhteissa. Ehdottomasti. Luotan usein ilmastointiin ja nesteytettyyn pysymiseen. Se on fiksua. On tärkeää pitää huolta itsestään tällaisella säällä. Nautin myös ulkoilusta, mutta vain viileinä päivinä. Se on hieno strategia. Varhaiset aamut tai illat voivat olla paljon miellyttävämpiä. Suunnitellaan hauska ulkoilu silloin, kun sää on juuri oikea. Oppitunti 13. Skandinaavinen vaikutus. Pohjois-Euroopan Skandinavian maista tulleilla ihmisillä on rikas perintö. Kyllä, monilla sanoilla, jotka alkavat kirjaimilla SK, juuret ovat tuossa kulttuurissa. On kiehtovaa, miten kieli yhdistää meidät historiaamme ja perinteisiimme. Ehdottomasti. Nämä kielelliset siteet kertovat tarinoita muuttoliikkeestä ja sopeutumisesta. Rakastan tutkia, miten eri kulttuurit vaikuttavat jokapäiväiseen kieleen. Kyllä, se rikastuttaa ymmärrystämme maailmasta ja sen monimuotoisista ihmisistä.
Jatketaan oppimista näistä yhteyksistä, ne ovat niin kiehtovia. Ehdottomasti. Kieli on ihana ikkuna ihmisten kokemuksiin. En malta odottaa, että saan tietää lisää sanoista ja niiden alkuperästä. Oppitunti 14. Asiaan kuuluva kokemus. Joten uskon, että asiaan kuuluva kokemus ja miten se on sopusoinnussa roolin kanssa on järkevää. Ehdottomasti. On tärkeää korostaa, kuinka taustasi sopii työn vaatimuksiin. Mainitsivatko he haastattelussa mitään erityisiä taitoja, joita he etsivät? Kyllä, he korostivat tiimityön ja viestintätaitojen merkitystä. Mielenkiintoista. Ne ovat välttämättömiä yhteistyön kannalta missä tahansa työpaikalla. Nimenomaan. On hienoa näyttää, kuinka aiemmat kokemuksesi osoittavat nämä kyvyt. Olen varma, että aiemmat projektini heijastavat kykyäni näillä aloilla. Se on vahva kohta tuoda esiin. Todelliset esimerkit voivat olla hyvin vakuuttavia. Olen innoissani voidessani jakaa tarinani ja kuinka se voi hyödyttää heidän tiimiään. Oppitunti 15. Leivonnan valmistelu. Muista lämmittää uuni ennen taikinan aloittamista. Se on ratkaisevan tärkeää paistamisen kannalta. Sain sen. Esilämmitys auttaa varmistamaan, että taikina nousee kunnolla paistamisen aikana. Nimenomaan. Kuinka kauan minun pitäisi leipoa keksejä, kun ne ovat valmiita? Tyypillisesti se kestää noin 10–12 minuuttia, mutta se voi vaihdella reseptin mukaan. Hyvä tietää. Pidän niitä silmällä välttääkseni liiallisen paistamisen. Joo, tarkistaa ne minuutti tai 2 ennen ajan päättymistä on hyvä idea. Voin jo melkein haistaa herkulliset keksit. Minäkin. Leivonta on niin tyydyttävä tapa nauttia ajasta keittiössä. Varmistetaan, että meillä on kaikki ainekset valmiina. Oppitunti 16. Kannettavan tietokoneen valitseminen. Tarvitsen kannettavan tietokoneen, jossa on vähintään 8 gigatavua RAM-muistia ja nopea prosessori. Kuulostaa fiksulta valinnalta. Nämä tekniset tiedot sopivat erinomaisesti monitehtäviin. Kyllä, haluan varmistaa, että se pystyy käsittelemään sekä työtä että pelaamista sujuvasti. Oletko jo tutkinut tiettyjä tuotemerkkejä tai malleja? Olen harkinnut muutamia vaihtoehtoja, mutta haluan lukea ensin joitain arvosteluja. Se on hyvä suunnitelma. Käyttäjien palautteen tarkistaminen voi auttaa sinua tekemään parhaan valinnan. Nimenomaan. Haluan varmistaa, että sijoitan luotettavaan ja tehokkaaseen kannettavaan tietokoneeseen. On tärkeää löytää jotain, joka sopii tarpeisiisi ja budjettiisi. Olen innoissani löytäessäni oikean. Se helpottaa työtäni niin paljon. Oppitunti 17. Bulkkiruokaostokset. Bulkkiruokakaupassa kaikki ruoat ovat roskakorissa ja otat niin paljon kuin haluat. Aivan oikein. Se on loistava tapa ostaa vain mitä tarvitset ilman pakkausjätettä. Rakastan heidän tarjoamaansa lajiketta, löydät niin monia erilaisia ainesosia. Kyllä, ja usein halvemmalla verrattuna tavallisiin ruokakauppoihin. On myös hauskaa kokeilla uusia välipaloja ja jyviä sitoutumatta suuriin määriin. Nimenomaan. Lisäksi voit sekoittaa ja sovittaa luodaksesi omia ainutlaatuisia sekoituksiasi. Olen innoissani voidessani tutkia vaihtoehtoja ja varastoida joitain välttämättömiä asioita. Tehdään luettelo siitä, mitä haluamme kokeilla ennen lähtöä.
Hyvä idea. Se auttaa meitä pysymään järjestäytyneinä ja hyödyntämään vierailuamme parhaalla mahdollisella tavalla. Oppitunti 18. Bussipysäkin sijainti. Onko bussipysäkki lähellä asemaa? Kyllä, se on aivan aseman edessä, joten se on erittäin kätevä. Hienoa. Se säästää aikaa, kun meidän on päästävä bussiin. Ehdottomasti. Ei tarvitse kävellä pitkälle raskaiden laukkujen kanssa matkan jälkeen. Arvostan sitä. Se tekee matkustamisesta paljon helpompaa kaikille. Lisäksi on mukavaa, että kaikki on yhdessä paikassa saapuessa tai lähdettäessä. Olen iloinen siitä, että meidän ei tarvitse huolehtia kuljetuslogistiikasta. Joo, sen avulla voimme keskittyä enemmän nauttimaan yhteisestä ajastamme. Tarkistetaan bussiaikataulu suunnitellaksemme matkamme tehokkaasti. Oppitunti 19. Kengän asennus. Erinomainen valinta. Anna minun mitata jalkasi oikean koon mukaan. Se kuulostaa täydelliseltä. Haluan varmistaa, että saan mukavimman istuvuuden. Ehdottomasti. Oikein istuvat kengät voivat tehdä valtavan eron mukavuudessa. Kyllä, varsinkin jos käytän niitä pitkiä päiviä. Nimenomaan. Tarkistan sekä pituuden että leveyden löytääkseni parhaan vastauksen. Kiitos. On kiva, että on joku, joka ymmärtää kunnon merkityksen. Tietysti. Haluan, että tunnet olosi hyväksi uusissa kengissäsi. Arvostan sitä. On aina parempi olla varma ennen ostoksen tekemistä. Aloitetaan mittaukset ja etsitään täydellinen pari. Oppitunti 20. Pukukoodiohjeet. Mitkä ovat tapahtuman erityiset ohjeet? Ei farkkuja, mutta älykkäät housut tai hameet ovat hyväksyttäviä. Se on järkevää. On tärkeää säilyttää tietty ammattitaito. Nimenomaan. Asianmukainen pukeutuminen voi todella asettaa sävyn tilaisuudelle. Minun on tarkistettava vaatekaappini nähdäkseni, mitä voin koota. Kyllä, on hyvä idea suunnitella asusi etukäteen. Luuletko, että lisävarusteet ovat hyvä idea kohottaa ulkoasua? Ehdottomasti. Mukava vyö tai jotkut korut voivat lisätä henkilökohtaista kosketusta. Hienoa. Pidän tämän mielessäni asua valitessani. Oppitunti 20. Lisäpyynnöt. Jos tarvitset jotain muuta, kerro vain minulle. Oikeastaan, saisinko ylimääräisiä lautasliinoja? Tietysti. Tuon sinulle niin monta kuin tarvitset. Kiitos. On aina hyvä, että lisävarusteita on käsillä aterioiden aikana. Kyllä, varsinkin jos meillä on jotain vähän sotkuista. Nimenomaan. Arvostan apuasi. Se tekee ruokailusta niin paljon helpompaa. Ei mitään ongelmaa. Haluan varmistaa, että sinulla on kaikki mitä tarvitset ateriasi nauttimiseen. Hyvin huomaavaista sinulta. Tunnen olevani hyvin hoidettu. Autan mielelläni. Tehdään tästä loistava ruokailukokemus. Oppitunti 22. Välipalavalinnat. Joskus syön asioita, jotka eivät ole minulle hyviä, kuten perunalastuja ja karkkeja. Tällaisia välipaloja on helppo hemmotella, varsinkin kun ne ovat niin maukkaita. Joo,
Niitä on vaikea vastustaa, varsinkin elokuva-iltojen aikana. Ymmärrän täysin. Itsensä hoitaminen satunnaisesti on osa elämästä nauttimista. Se on totta, mutta haluan myös olla tietoinen terveellisemmistä valinnoista. Tasapaino on avainasemassa. Voit nauttia suosikkeistasi samalla kun sisällytät terveellisempiä vaihtoehtoja. Nimenomaan. Voisin yrittää tehdä kotitekoisia välipaloja, jotka ovat ravitsevampia. Hieno idea. Voit kokeilla erilaisia reseptejä. Olen innoissani löytäessäni hyvän tasapainon hemmottelun ja terveyden välillä. Oppitunti 23. Preeria-provinssit. Saskatchewan ja Manitoba tunnetaan preeria-provinsseina. Kyllä, heillä on niin laajat maisemat ja kauniit luonnonmaisemat. Ehdottomasti. Preeriat ovat kuuluisia laajasta avoimesta tilastaan ja maataloudesta. On mielenkiintoista, kuinka maantiede muokkaa kulttuuria ja elämäntapaa siellä. Ehdottomasti. Maataloudella on merkittävä rooli näiden maakuntien taloudessa. Ja yhteisöillä on usein läheinen tunnelma, mikä on ihanaa. Olen kuullut, että festivaalit ja tapahtumat juhlivat paikallista kulttuuria kauniisti. Kyllä, se on loistava tapa kokea alueen perinteitä ja perintöä. Suunnitellaan matka tutkimaan preerioita ja opitaan niistä lisää. Oppitunti 24. Muinaiset temppelit. Angkor Wat Kambodsassa oli henkeä salpaava. Muinaiset temppelit olivat todella merkittäviä. Ehdottomasti. Monimutkaiset kaiverrukset ja massiiviset rakenteet ovat nähtävyys. Olin hämmästynyt siitä, kuinka hyvin säilynyt kaikki on, kun otetaan huomioon sen ikä. Kyllä, on uskomatonta ajatella historiaa ja kulttuuria noiden temppelien takana. Raunioiden läpikävely tuntui kuin astuminen ajassa taaksepäin eri aikakaudelle. Voin vain kuvitella tarinoita, joita nämä kivet voisivat kertoa, jos he osaisivat puhua. Jokaisella temppelillä on oma ainutlaatuinen muotoilu ja merkitys, mikä on kiehtovaa. Rakastin oppia heidän tarkoituksestaan ja siellä tapahtuneista rituaaleista. Oli nöyryyttävä kokemus todistaa niin merkittävää osaa historiaa. Oppitunti 25. Sukkulan nouto. Okei, varmistan, että teen sen. Mistä sukkula nousee? Kuljetuspalvelu kulkee aivan hotellin pääsisäänkäynnin ulkopuolelta. Se on kätevää. Arvostan sitä, kuinka helppoa he tekevät siitä vieraille. Kyllä, se säästää aikaa ja vaivaa, kun meidän on päästävä kyytiin. Haluan olla varma, että olemme ajoissa, varsinkin jos meillä on aikataulun mukainen kiertue. Hyvää ajattelua. On aina viisasta saapua hieman aikaisin stressin välttämiseksi. Tarkistan noutoajat uudelleen varmistaaksemme, ettemme missaa sitä. Se kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Olen innoissani tulevasta seikkailustamme. Minäkin. Siitä tulee fantastinen kokemus, enkä malta odottaa. Oppitunti 26. Mukava valmistelu. Mahtavaa! Älä unohda käyttää mukavia kenkiä ja tuoda aurinkovoidetta. Ehdottomasti. Kävelemme paljon, ja mukavuus on avainasemassa. Nimenomaan. Haluan varmistaa, etteivät jalkani satuta pitkän päivän jälkeen. Ja aurinkovoide on välttämätöntä. En halua polttaa auringossa, kun olemme ulkona. Kyllä, ihon suojaaminen on yhtä tärkeää
kuin aktiviteettien nauttiminen. Pakkaan pienen laukun, jossa on kaikki olennaiset asiat, jotta olemme täysin valmistautuneita. Loistava idea. On aina parempi olla ylivalmistautunut kuin alivalmistautunut. Ehdottomasti. Odotan hauskaa ja turvallista päivää auringossa. Otetaan kaikki irti ulkoilusta ja nautitaan jokaisesta hetkestä. Oppitunti 27. Lomavuokra-asunnot. Loma-asunnossa pidän mieluummin keittiöstä ja asuintilasta. Se on järkevää. Se todella tuntuu kodilta poissa kotoa. Nimenomaan. Keittiön avulla voimme valmistaa omat ateriamme, jos haluamme. Kyllä, ja se antaa meille joustavuutta syödä omaan tahtiimme. Lisäksi asuintila on täydellinen rentoutumiseen päivän tutkimisen jälkeen. Olen samaa mieltä. On mukavaa, että on mukava alue rentoutua yhdessä. Se lisää kokonaiskokemusta, mikä tekee siitä nautinnollisemman ja viihtyisämmän. Ehdottomasti. Rakastan tuntea oloni kotoisaksi, vaikka olimme poissa lomalla. Etsitään vuokraa, joka vastaa näitä tarpeita seuraavalle matkallemme. Oppitunti 28. Metsien suojelu. On tärkeää, että metsäalueet nimetään kansallispuistoiksi niiden suojelemiseksi. Kyllä, ja se auttaa estämään metsän kaadon kehittämistä varten. Tämä on kuitenkin erittäin vaikeaa köyhille yhteisöille, jotka luottavat näihin resursseihin. Nimenomaan. Suojelun ja paikallisen väestön tarpeiden tasapainottaminen on haastavaa. Se vaatii huolellista suunnittelua ja tukea, jotta kaikki hyötyvät. Kyllä, kestävät käytännöt voivat auttaa sekä ympäristöä että paikallista taloutta. Ihailen pyrkimyksiä saada yhteisöt mukaan suojelutoimiin. Se on välttämätöntä. Ihmisten valistaminen luonnon säilyttämisen tärkeydestä on avainasemassa. Jatketaan keskustelua tavoista, joilla voimme edistää ympäristön suojelua. Oppitunti 29. Stressin hallinta. Hei, miten olet hallinnut stressiä viime aikoina? Voi, se on ollut aika haastavaa kaiken kanssa meneillään. Ymmärrän täysin. Elämä voi olla toisinaan ylivoimaista. Kyllä, olen yrittänyt löytää keinoja selviytyä, kuten pitää lyhyitä taukoja. Se on hieno strategia. Jopa muutaman minuutin rentoutuminen voi auttaa. Nautin myös mindfulnessin harjoittamisesta ja syvähengitysharjoituksista. Nämä ovat tehokkaita tekniikoita. Ne todella auttavat keskittämään mielen. Nimenomaan. Olen oppinut, että itsehoito on ratkaisevan tärkeää mielenterveydelle. Jaamme vinkkejä ja tuetaan toisiamme stressin hallitsemisessa paremmin. Oppitunti 30. Eteenpäin. Aikojen impulssi on, että ihmiskunta etenee kohti päämääräänsä. Ehdottomasti. Edistys ja innovaatiot ovat inhimillisen kehityksen perusedellytyksiä. On innostavaa miettiä, kuinka pitkälle olemme päässeet eri aloilla. Kyllä, ja kohtaamamme haasteet pakottavat meidät usein löytämään uusia ratkaisuja. Uskon, että sinnikkyys on avain esteiden voittamiseen. Nimenomaan. Epäonnistumisistamme oppiminen voi johtaa suurempiin saavutuksiin. Jokainen askel eteenpäin, olipa se kuinka pieni tahansa, edistää kasvuamme. Kyllä, se on matka,
joka muokkaa meitä ja tulevaisuuttamme. Kannustetaan toisiamme jatkamaan unelmiamme ja tavoitteitamme. Oppitunti 31. Merinäköala. Entä jos menisimme Ocean Viewlle? Siinä on kauniita rantoja ja hienoja vaellusreittejä. Kuulostaa täydelliseltä. Rakastan viettää aikaa veden äärellä. Kyllä, ja vaellusreitit antavat meille mahdollisuuden tutustua luontoon. Olen innoissani. Rannan ja patikoinnin yhdistelmä on ihanteellinen minulle. Ehdottomasti. Voimme rentoutua hiekalla ja nauttia sitten luonnon kauniista vaelluksesta. Lisäksi se on loistava tapa pysyä aktiivisena nauttien ulkoilusta. Tarkistetaan sää, jotta voimme varmistaa, että valitsemme parhaan päivän matkallemme. Hyvä idea. Haluan varmistaa, että meillä on upea kokemus. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan auringosta ja nauttimaan raikkaasta ilmasta yhdessä. Oppitunti 32. Tehtävien käsittely. Onko vinkkejä siitä, miten käsitellä sitä paremmin? Ehdotan tehtävien priorisoimista ja jakamista pienempiin, hallittavissa oleviin vaiheisiin. Siinä on järkeä. Se voi tuntua vähemmän ylivoimaiselta, kun käsittelet yhtä asiaa kerrallaan. Nimenomaan. Keskittyminen yhteen tehtävään kerrallaan voi lisätä tuottavuutta. Minun pitäisi myös asettaa realistiset määräajat pitääkseni itseni vastuullisena. Kyllä, se on hieno strategia. Se auttaa ylläpitämään tasaista työnkulkua. Odotan innolla näiden vinkkien toteuttamista stressin vähentämiseksi. Tulet varmasti näkemään positiivisen muutoksen siinä, miten hoidat vastuujasi. Tarkistetaan toistemme kanssa, miten edistymme. Oppitunti 33. Huoneen asetukset. Hei, onko sinulla huonetyyppejä hotellimajoitukseemme? Kyllä, mieluummin huoneen, josta on kaunis näköala, jos mahdollista. Kuulostaa ihanalta. Näkymä voi todella parantaa kokemusta. Olen samaa mieltä. On mukava herätä kauniiseen maisemaan ulkona. Onko jotain muuta, mitä haluaisit, kuten tietyn sängynkoon tai mukavuudet? King-size-vuode olisi täydellinen lisämukavuuden lisäämiseksi. Loistava valinta. Pyydän sitä varaukseesi. Kiitos. Arvostan, että käytit aikaa kaiken järjestämiseen. Tietysti. Haluan varmistaa, että sinulla on upea oleskelu. Oppitunti 34. Unirutiini. Ei, en ole tehnyt, mitä minun pitäisi tehdä parantaakseni unirutiiniani. Aloita menemällä nukkumaan ja heräämällä samaan aikaan joka päivä. Siinä on järkeä. Johdonmukaisuuden on autettava säätelemään kehoni kelloa. Nimenomaan. Se ilmoittaa kehollesi, milloin on aika nukkua ja milloin herätä. Minun pitäisi myös luoda rentouttava nukkumaanmenorutiini rentoutumiseen. Kyllä, aktiviteetit, kuten lukeminen tai meditoiminen, voivat auttaa valmistamaan mieltäsi nukkumaan. Kokeilen ehdottomasti sitä. Entä näyttöjen välttäminen ennen nukkumaan menoa? Hieno idea. Näyttöjen sininen valo voi häiritä unisyklääsi. Kiitos neuvoista. Odotan innolla olevani levänneempi. Oppitunti 35. Tuoksututkimus. Tänään entä jos tutkimme uusia tuoksuja yhdessä?
Rakastan tuota ideaa. Eri tuoksujen kokeileminen on aina jännittävää. Minäkin. Resonoivan tuoksun löytämisessä on jotain erityistä. Nimenomaan. Jokainen tuoksu voi herättää erilaisia muistoja ja tunteita. Olen utelias näkemään, mitä uusia vaihtoehtoja kaupassa on tarjolla. Kyllä, toivon löytäväni jotain tuoretta ja ainutlaatuista kaudelle. Tehdään siitä hauska retki. Voimme maistella erilaisia hajusteita. Ehdottomasti. En malta odottaa uusien suosikkien löytämistä kanssasi. Tästä tulee ihana kokemus, mennään. Oppitunti 36. Kokouksen vahvistus. Voitteko vahvistaa kokouksen ajan? Varmasti. Merkitsen sen muistiin, jotta emme unohda. Arvostan sitä. On tärkeää pysyä järjestyksessä aikataulujen kanssa. Joo, varsinkin kun tällä viikolla tapahtuu niin paljon asioita. Haluan varmistaa, että olemme molemmat valmistautuneita ja samalla sivulla. Ehdottomasti. Selkeä viestintä on avain onnistuneeseen kokoukseen. Jos jokin muuttuu, varmistetaan, että päivitämme toisiamme heti. Ehdottomasti. Yhteyden pitäminen auttaa meitä pysymään synkronoituna. Odotan innolla keskusteluamme, sen pitäisi olla tuottavaa.